katsotaan tuossa, näpä näytän parhaimman mainoksen, mikä on. Tämä on paras mainos ikinä, mitä on tullut. Telekkarista pyörii joskus 90-luvulla, niin tämä mainos. Hei, viikon tarjouksena Trikko vuoden ulkoa. Hei vittu! Hei vittu! Siinä on super sillekin, kun ne rieju ajuu pukuun perkele. Kylläpä passas tuo vittu pukupela aijokun. Eli kyllä tulis naisia saata. Tänne ei oo radio. Radiohommi, että tuossa on muuta. Muita juttuja illalla sitten tuota niin. No nythän moni kysyy, että miksi ei oo niin. Mitä ei oo siksi, kun minä sanon niin. Se on niin yksinkertainen juttu. Että tuota, voi olla kaiken näköistä, voi olla, että minä pidän kannikkaan siihen aikaan tai näin, että siinä kuitenkin ei ole tässä semmoista muuta ole, että ei nyt. Ne nyt katsotaan sitten tuossa ensi viikon loppuun. Lunta on sadellut jonnekin päin Suomeen tuossa yöllä ja näyttähän on aato jäässä oleva, että on kyllä teillä pakkanen on. Pakkanen on tota, pikku pakkanen, mutta ei ole tänne kuitenkaan lunta sataa. Minnekä se kruunu hävi? Mitäs sinä kaveri siellä tiet? Mitäs sinä siellä? No ei, ei. No! No nytkö tuli kohta? Nyt se tuli kohta. Mennäpä tänne. Tule. Mennäpä sisälle. Sinne meni Bruno. Tähän puhelimeen nyt piritteli, mikä tässä radiossa on, niin minä laitan tähän semmoisen softan nyt, että tuota, siihen ei pysty ennen soittamaan tähän puhelimeen sitten. Tämähän toimii fanipuhelimellekin, niin nyt ei pääse tuntemattomasta numerosta läpi ennen, että se hällyttää varattua suoraan, jos yrittää tuntemattomasta soittaa. Ajattelin, että kyllä siihen pakko laittaa joku semmonen, että vaikka sinä nyt sanot, että tuntemattomasta ei vastata, niin silti siihen jotkut jahopiat soittaa sitä tuntemattomasta ja yrittävät jotkut häiriköt ja tämmöset, niin se jättää paljon aikaa nyt, kun siinä on esto suoraan niille tuntemattomille numeroille, niin tota, niihin kanssa ei tarvii leikkiä sitten. Semmoisen virittelin tuohon ja tuota, harmi, no nyt ei, tänään lauantaina tosiaan ei oo, tänne ei oo radiota, mutta jospa sitä ensi lauantaina, se on vähän sen mukkata mitä aina on, että jos mulla on muita juttuja tuossa, niin mennään silloin pian ja näin ja eipä tuota, joka viikonloppuun jaksa juokka, että ja tuo naasen pillu, niin kyllä kun takkoon päin varsin, niin kuin takkoon päin, kun tuolla mukavasti on nainen nelinkonti, niin on se kaunis. Minä en tiedä mikä se tuosta pillusta tekee, niin tuommoinen takapillu varsin niin takkoa, kun se töröittää, niin on se. Ja sitä kahtelisi vaikka koko päähän. Niin sillä erotuksella, että perse on puhas, niin muuten saattaa tulla kartionmuotoinen mula. Se ei ole nyt oikein kiva juttu se kartionmula. Että. Mutta muuten ihan jees. Varsin niin naisilla, minusta nainen kun on takkoa päin, sillä jos takkoa päin näistä, niin se on tärkeä minusta, että se on se selkä mennä sillä niinku kaarilla. Se on se päärinäpäri sitten sinne pystyssä näin, niin se on se. Että se on sillä niinku mutkalla niinku kissalla näin pyörinä se selkä. Se ei ole hyvä. Se on sillä kaarilla ja siinä se perse pystyssä näin. Niin. Siinä niinku tavallaan niinku ottaa kiinni niinku semmonen ohjastanko. Nuija, kääntäjä. Näin se menee vaan. Näin se homma on. Joo. Elämä tappelemaan ruppe. Ei saa tapeilla. Ei saa tapeilla. Ei saa tapeilla. Nui. Käsi. Nyt tullo käsi. Käsi tullo. Nyt on käsi kimpussa. Nyt Bruno taistelee. Taistelukoira taistelee nyt. Nyt on hirmu taistelu.
Mr. Bigsitin videota on tullut viime aikoina paljon katsottua ja sehän asuu Kanadassa tämä Mr. Bigsitti ja tilatkehan jos että oo kukaan ei tiedä Mr. Bigsittiä, niin minä laitan linkin, niin tuota kahtokkehan käykkehän kahtomassa, niin se tekee kyllä, minä tykkään katsoa tuota Mr. Bigsitin videota, että on niin mukava mies. Mukava mies kyllä tuo Misteri, että ja Misterillekin kyllä pitäisi enemmän olla minun mielestä tillojia, että enemmän pitäisi olla kyllä tillojia, että tekee mukavia videoita ja nuun, niin terveisiä Mr. Bigsitille Kanadaan. Joo, tuommoisia on tullut oven taakse, mutta tuota tässä on nyt pikku ongelma, kun tämä on avattu. Niin, ei puunokkaa siinä. Tämä on avattu pussi, niin minä en näitä uskalla syödä kyllä. Ikinä ei uskalla suuhun laittaa, jos on avattuja juttuja, että ne pitää olla, jos te ottaa tuota, niin ne pitää olla silloin suljettuja. Suljettuja nämä pussit, että niistä ei ikinä voi tietää, mitä niissä on.